Uudis puhtin kirjalla suoda kuoptaja nähtäpallaltakin. Norka rädehus lä aasahan tuottavuutta ja sienadan komissumna. Komissumna jodi hädi dagfin höjbrotten ja tahtun säämälätsä ja kvänai buktit komissoni edese muitelusai ja vaasahusai ei se välti tarjuhtin politiiks. Chäliste kreive abjuha höjbrotten. Kirje Källi Siribrok Johansen lä duodasvälden höjbrottna abjuhusa. Son lä källan idushe ofta reive, mutta ollis kirje. Namalasi reivet komissoni. Kirjalla suoda professor Harald Gaski saastalla Siribrok Johansenin, mutta algus lohka kirje Källi uosaja kirjes. Olgustan, kivsidan, tämän paahas ja suhtadaks olmus. Illa hoftaiblis, tää holmu hei tuadju saamikielä. Obalajat. Joo, mielihan ottisi dorjo saamikielä, jos i käipiduvu maiti siis. Jos si äddi viisot mi dadjo, aittu talle ko dadjo, justinu mu dadjo. Jos mikkiä saamikielä hällitä, ei kuessielä hovdamunit vietsamis. Kun sillä nu räyhkit. Sillä nu pääs räyhki, että iljapa lohpia hallat tuota alfabetisermis. Kun täällä hallat alfabetisermis, ja manu lahkai shaddan taas ässi, väldi kiela roftolotta, alkuräis ollusolmutsin. Kun täällä hallat joukkuibirma tarvitsit tuarjaa ja viehki, illä se lohpi naamahit siin, ke heillä väl lohpan challit ja lohkat äänikeläset njörtsilit. Kun täällä halla kienuhis joukkuibirra, kalkat aalu aihtustahti siin, ke mähti jitnosi churvutarugili ja taarchamallemeltä, man issuras väivi siislää, man hirma vähtis ellin siislää. Endali juekko oktavuodas, ma saamikielä hallujuvu, kullo ja kolka siin päljitä. Kun siihen häälidit, kal kielauahpat, mutta ifal dan lahkai, että muistu hiftsejä, että ei tämän vuos mähtä. Just det, ton maksaidan gildes halat etnigel analfabetism bedre ja datalle just das dam bedre da kväsärsket det data då reive kommissionen att Oslo den kommissionen fick tillägget gersiskelda särsi mo jakt dan ja likstuvat. No, komissionosla manga lahtu mielahtumas jeskohlan tuossa, että mun jahkan koittaa saami mielahtut ja aina saami mielahtu keillä saami kiel äänikeellä, da pohti tänä huipuudes ja mun jahkan toppela mai mielahtu mahte no saat teo ääntu tekkä challusi julkistaa. Just det går ju där det just gräschmi astan då att det uhtsandal saastallu ju så men så det jag lockar då redan det alfabetiseringen det ordagiella. Ma midan dilla i karta. No tälle puoli järjeltä, että munin mahtakaltaan fastidi, mutta ei kun mulla on järsuahpan saamikielä ollesolmutsin ja mulla on järskullan den johkui takke lohke, että mulla on maanahan ollut kun mun sillä kielellä. Ja mun muistan tämän toutu, makkar aiston muodostoutu. Tahlei. Mutta sammas mun lään maiti ei vaan hui olu äänigel analfabeettai. Kehtlä hui chaps olmut, mutta si ei läpi sanoa ja challi äänigelaset ja si rahtstanja. Ja munin ädde monne siimahkas lähiampu veihtit, kodat kehkoihtot haldasit stora servoda majoriteetta kiela ja kulttuura ollasit. Nu får de sätta hoftela i sin jätnegöddin dastok och den kommissionen där järsin mai kanske modig kommission i garta gullak. No mun tiedän, että komissio lägger kullan ofta täkkär maddemuistelussa go tiima kun mullekin ridduridu kommissiona almutsuäkkimis. Toppeda välde ovdan, tällä uet säävä mulan väsi han Norga almulasuodas, että äänigel analfabeetta väldy vi ovdan. Ja toppele leika kueftis toppe muistelemen. Ja
Talleta päätsi vaiva ja juurda, että challit ehkä keittimasla hui manga reive kommissiooni, ko herra challit siin birra. Muu ähtsi leidäkkär tässä jos on saadai olles on mutin ja se leidai muonai nuorai kaskaske pääse väldit ooda sitten skuulemaan liike maanahan suolikietsel. Ja dan tihti on päässä saada vahpaheiti ja päässä vahpa saamikielä lohka ja challit. Mutta jätnässä mun aikaan tjerru kun on mirala. Jätnässä hei päässantaan. Ja min saami servodahla uva lohkai millä maanahan nuus tuoda kielaresursseja dan tihti. Nu valjetaan niin, että jos lähdemme tehdä, että just det joku adju jäna ja gullu vaikka saatte siinä pohti, mutta kun tähän lähdukin just oktajärnamassa vuodain, että on lassin tänne, että tälle reive kommissiooni masfikte adju kommissiooni fuemasit äsimat lähui tehdä, että tämän siinä parangui. Tähän lähdä käydä bieraasistoria, mi äälikädu ahkun ja juotkosuvudu männäi. Saatko vähän tjelikin muodon tämän läsmähtään tämän muodolle struktureerin tämän kirja här? Joo, kirja ei. Mulla on pitjan tai reivi. Munilla pitjan kronologaloitse. Mulla on pitjan jambu nummo olmos jällä, eikö nuosta on muistelussa. Ja te on maatsa sama muistelussa. Vähän siera lahkai muistella, tämän sama muistelussa. Ja tällä muistelussa mä puhutin mänkitän kirjissa. Ja mun kähtsältä jeskuilla on kähtsän päihkis. Mutta tällä mä nuosta alkaa muhtin lahkai mu ahkun. Keina munin käsiä almalahkai häälestään, kun se on saamikielä mullekin taarukielat, nukuhkaus on eli. Ja teille mun ähtsi kiuahpai taarukielä, na saamikielä leisu jätnikielä, ja tässä on ahpai taarukielä, ja naittali riukun, ja määriti tälle kielä hit taarukielä jätsmäänäjä. Ja leikin muun kielen saatan olles on mutsin ahpai saamikielä, ja det fast mun eita. Kien jätnikielä lää sihke taarukielä ja saamikielä. Jokin läpiässä on värdsit saamiskoula ja läpiässä on otsut mannavuodarai suoppas lohka ja challi saamikielä almalahkai. Ja täällä teo ehkä kierrytumuhtin lahkai ja täällä mannan saamikielä saamikilli. Mutta teoske, tää kiellämi mun eidas lää. Se on mahta äsi, mai muu ahkui käsi uahpan, mun lohka ja challi saamikielä. Mutta suu kellarikuda teoske ila mankelahkai tämän taas siis mi ahku rohki kellarikuda fehtelä lämmäsen. Tammi tehtiin. Mutta tähän lähdästä erinomaisesti pielli, kun don tjäläti reivikommissiooni ja tähän faga kirje, tähän essay-kirje sähtä gootsi fikki maninta, mutta tätä kuitenkin tällä muita luussa chamma ja nuoda ja että tuonnan tällä kerros piajalkova, että mi einik osi meldi ja don chiligi osi meldi väsäthus ja väsäthus mänai väsäthus ja don että mai ja du juuri dai bidra. Ja maasta puhutsi juurtudus että rakkaitan täkäkin challiti reivi. No tää leidan almutsuahkimis mille ridduridus tiimää kun dagfin höjbrotten tjultjuidoppi ja tää että kommissionen dartsadin muistelussa. Kommissionen häälidahti di challibek mikkiä tahi jo järjelahkai väldi hoktuvoda. Että challist ehkä mikkiä reivi. Ja te päätsi tuossa vaivai. Joo, mun challan reivi. Mun in challe ofta reive. Mun challan manga reive. Kun mun tuossa toodin, että tällä on manga ässimai mun häälien muistelit. Ja mun toodin, että tällä teoske jämbusat täälläkin oppi saamikielä ollisolmutsin, mutta ei lähde lihkanu mangas. Mulla on pajasantan teot ehkä kielälahpun olmun. Ja tällä mun lihkää tämän maade saamikielä vahpana. Mulla nautan tämän Addi Fiidassa, kun jätsän niiti. Ja mun toivotan teos jäärätäkkäri, mutta ei nu manga. Ja tälle mun judsin mä että okei, mun mahtan challit. Laumus mahkanu kietnaa suotta munin tehdä, mutta semmos mus lavara tekkär muistelus, millä lohkan viedä. Tämän ehtui, että tätä chaihaa muhtullaan. Aistuta chuvu muhtullaan den servoda saamikeltä äsi, jos mun udajan.
Mulla on taitja, että mulla on pajasatan tienuleissa ja mulla on aina tarvituttiin toga johti pajasliai jorgali ja puhuttifas vuulus. No jag många lån då giljer till tälle mai hujoulu dambiir että muu liät sammelasotne. Ja muu birgitan servoda så då en kärlek eller olu kolonisering bir ja då så huivas då var ofta så är att sami kolonisering var nog njotsit. Että me jäk oppa eetsogelle fuomäsandan että me liä kolonisering ja det att läda kami rikka koska satsi liä hujoulu saakka että colonized mind että me tuoda liä no painotallandan kolonisering että me jälgi gjort sitt teodak kolonista kärliet. Ja merksöd tälle tätä assimilationelle likstuvan tanlakkai. Kulttuurilatskäänet. No, mun koi huomasan taadista aihtu maan riivku mun lään. Aihtu maan riivkulu on mun lään. Ja mulla on teoski pajasatan riivku niin, että mulla on permuuttui pajasatan riivku arvojun saami kiilis. Mun toivotan mulla on pajasatan kun efter kulttuura kaskas, mutta ei kun tjehtaloslous, mie hallan tekkärässibirra, mie pa judsan tekkärässibirra. Vada tekkarra mus tjäsvärät, leikka aihtu alkan. Mutta mun jahkan, että millä puhkat, missä ehkä judsanmalle, millä painon taas, että mä oon nationala status mi orrut. Odomarkka diitti, mulle tuumielas lunttulemus vehki väljet saamedikki. Millä lunttulemus demokraattalais valka vuodat. Jos mun järän duus, ja jos mun järän odomarkka diitti vapti enkaski, or nubbelden olei. Mun on sikkari kuabalaan fastadusai. Koska on lähärjanan suoma vuoda, ton lähärjanan daitsa vuodakki. Amano. Just det, jag går man smärtan till att det har med lägga det projektet då just det att revkommissionen eller går då så där kveftelan adress det tror ju så att den kommissionen var se att det så det ska lägga buktigt den sin rapport mot det där mig ofta lockar de gärcha kujolo mig se så samma se så gulu samma servodas jag kommenterar det jag sidan och don att ju enjat ja teoske on eitsellä nu, että mulla on puastukis jörkkä ässis. Tähän veitsellä nu. Joo, mutta tällä on viimitään te breva. Joo. Että mun invikka mangella akka joudan buktit aina ja ofta tuottavuutta ikunuutta, mutta on ofta veijulas-tuottavuutta. Joo. Nej, nu han sa det går on äsken äskede ja kidelle dusse manga kähtjansa i että vekki se mässiä ässäigede. Mutta takkiri ju puhutte sekä saamme ja tarogilli mo lego just det samma kirje kuktugilli vai. Ei läht. Mangi mi daitstan että saamigel teksta alusada kuhki ku tarogel teksta, mutta ta kuekte tekstalle just det samma kuhki. Ja tällä on tihtiko saamigilli mun inte chilget samma olu. Amonu. Tällä ässi maimun sahtan sihku here saamigeluaisis ku jökke saamigel holmusan tehtä jo tei. Ja tällä mä oktavaisi mulla on challan dusse saamigilli ja oktavaisi millä dusse tarugilli. Ja tarugel millä dusse tarugilli tävda jambu siitui kun millä dusse saamigilli. Just. Mutta muutui mun illet. Mulla on challan kuhtugilli ja mulla on jorgalan kuhtugilli, mutta längo jorgalan vai längo odasi challan ta mun näip städa. Ja det så det just det med det var skulle läsa om challi kopsi gilli että kun tällä on på så att kun tällä handa kohta det lohki det du vore du on lohki med det modon sunje hala ja. Luon media in att kommissionen läjä odjon manga muistelussa ja muistelusat tjuhtset. Kommissionen jodi heti höjbroten muistella att tjuhtse koi sunja. La muolkas ässiman ja bargat. Ja kommissionen barguhan läjä kalgat koi muhtun tjolmai jobi kähtsalit nu daakat. Samma media ässis la vuotpuhon muhtun taaruduvan säämilas kibiässä mikrofonalussa. Kun taadja mediasle sahka inla voi suainan jäädä. Taaruduvan säämilas piässä muisteli puomailla massaan. Kiela, veijula suodai, naama. Joo, huivaapis ässit. Mulla mai massan puhutti ei mun ädden sumurasa.
Mutta te puhta tiefas, te minut tjugge vaimoi. Saamikela saamelaitjan nammoduvit vuohon valdu olkustetjin. Saamikieläkin siivahan täällä, kun saamikieläkin olkusti taarukieläkin. Ja saamikieläkin kohtsuti taarukieläkin plastika saamelaitjan, mahka saamelaitjan ja jäädä sulla satja. Joo, län kullan puhti ei. Ädden borde satte daartja mediat aalu väljiet häälesti holmujonkin nädait. Te bässa hoktana loktet saamikueskvas äsi ja tselahit saamelaitjai. Aalama kindermanni. Muun te imastalan. Moos on kommissiona jahka, että saamikela saamelaitjat ja endalit ennigel analfabetat. Muistalifti siin muistalusai kommissioni manga, kun tään lohkan. Just. Det on bara hoftelakka, että vuohki modaatio media äddi samäsi, chilgi samäsi lohki. Det hoftelakka hiedusta den samhälles tietty addimo kommissiooni. Saamen kielä samhället ei tietty addi. No koittot, jos kommissiona mielahto hiertja avdanbukt täkkär mediaasi, det on liian neutraala mediaasi, kun ilät. Ja mulla on lämmästäkään avdanbukti, miskos okta kommissiona mielahto tjäjehi tämän mediaasi, det on avdamärkan, det on neutraala avdamärkan. Jos kommissiona mielahto ei ädde, että tämä ei ole neutraala. Tälle mun paalan, että olmu heituasta tokko avdanbuktit jätsähäs. Det är slägget åkte det i hastelusen i bundsragen där kommunikationas att man lockar juxa att gå alltså no mango beli no mango chicken då ja det sista. Gå må gjort sen och det är det ässi maidas maidon guaskta ja millä huida halas ledata nyatses koloniseringen ja okta fadda kostan kommentera ja kärlek eller oludan bedele detta että man lakka että koloniseringen ofta lakka beina min nu olu että mi sähtikiä och sitten vekka andagassi addimin että mi porka duäri vai siskalda sääsi chorget. Mo gjort sen där då slog detta vialväldin pyramid. Ja että man lakka att när den chilge eller bordes det att visst det vätti så i matta så charna sig mat med det satt jag vet chilge. Na jo. Tällä teos huikoks chilgehustaassa mie vialväldin pyramida lää ja järsaldistan pyramida tähän lauärimäilmi huskus mutta mun mielestä chilge bordes mo jokin taas servodaas ton lähtee tuolla min badjin tehkä kulttuura mi tahka viegalväldi mi veiolaitsan ja muhtun muuttui vielä tohkalatsanke. Eräsi mai täällä tämänkin disliä vialväldin pyramida man chilget väldigt tärkeligt ja tjänaten hur vuoksi den saami väsät hos det saami åkte var det så att kun vähän daske muisteli mo. Joo. Eikö nu oda tutkan tjäjä että vaikka lävel olla viegalväldin miettämäilmi ja norgaservodaas tälle väl ämpu saamis. Ja tässä kuekta ässimai mun aiku naamahi tän ektui. Tällä teostaan, että viegalväldin kulttuura, tähän lää puhtnuma odomarkka tihti snollamin gängikuautu tuoda i häällittähi i liikkodassa. Mutta jos taatsa media tai tutki lohtaan, että saami servodaasla vähtisuotta, niin fehtybek chorgitien tiili. Tälle sivaajalta että takkaviide, kun olmusmana politialuusa väidi viegavaldimaa, sulla olla sit taatsa vuodaa siskubel. Mis iä saamis vuodat, millä aipas Norga, Suoma, Ruotsa ja Russia vuodaa siste det olisi, että misähten ei ole jäätsä kälkä puhtiei. Ja nupi taafus, eikö nuotte, jos mun ajan, että tie vähti suottalla puhutaan kolonisermin. Mie sähte maidi parkatanja. Tällä mai puastut, kun eikö
ta viedjällä nuotella vuotan kulunisermin. Mutta mis läädät pätti suhta täällä. Mi ellit täällä. Mi fett parktaan alattu tjuaudit tai äsi täällä. Ja mis la mai outsvastatus jöhkä okta mis la outsvastatus. Ta hisähtunut taitstanat taatsaladan tahka. Igunu. Just det mun on aika hyvä halutjandu ollistu kirjeessä tällä ton adresseeris sikki tai taatsa että täällä diinotsvastaus mutta on mitta ja mitä samlat että muutto mi elli honna bedilis ja semma miele daatan den dili että mas miljat det mi färt tuoda i tahka ja edan ja puolian dit. Det jo. Tällä hujalki taitstan että mulla on koloniseriuvunta hilja mihkeämai mun saattan pargat makkargässin. Mutta on musta on isähti jällittäkään aipas passio jällima. Tuossa mä kiellä sookka ja kullevasvuotta. Mä jo kuoskataasti mä tämän ahku ja ähtsä ja olistien linjas, mutta det on lähdä mi oudalle chatnan sammelat ja tahkan sammelat ja sammeladjan että on kuulas sookki, on kuulas kuului. Muodon mielestä ja horrudaldan ja ton ofta sägs namet att är oda kellegavat med just den där samhällsvårda herre. No. Mi tahka min sammeladjan on. Mun jutsana että ton saat huipuudessa saamelaisessa vaikka imahta kielä, vaikka tu seilät, aistun mie hoba haala ja puolstuolupirra tai jos on pivty luossa tai ikunu tai hiljaa. Mutta mun mielestä jos tolina chatnan makkarke sohki, aistun jos tonik tonta tu saamikel soa. Mutta on tälle obanassinkin tiedä, että ton lääsäämelös. Muut on sähtän tietti, jos tonik tiedä maiti tu soa pirra. Tien in adde mun. Tekolla muus vättis ädde, kun mun jällä sohka ja sohka kun vas vuotta. Tällä nu störa vässi muu jäs ädde jumis. Just det att han lär hugga där säs med det ollistan allvar mot gjort så men så det ofta de lätt ha någon igen de lätt ha någon soki de kulla do gulla var svårt det. Men jag kommer ihåg den kachelda eller guldeledge gähti det sätt gähti smärta vidare så begikten då hojolo. Dan började dansa stalla mot så då må mer leva började